Moi! Mikä sen nimi on? Mun nimi on Listo Leipas, niin kuin tässä mun lippiksessäkin lukee. Ja arvaako mitä? Mä osaan myös tanssia. Katoppa tätä. Tän tanssin nimi on Lampada. Eikö mene tosi hienosti? Eikö menekin hyvin? Nätisti tanssi. Niin. Oho! Kylläpäs aika juoksee! Haluatko muuten nähdä mun lelut? Mä asun tuossa takana tuossa punaisessa talossa. Siinä mökissä mikä näkyy. Tuutko katsomaan niitä? Tule! Tänne päin! Älä tuosta piipityksestä välitä, se on mun kengän pohjais vähän rasvan tarpeessa, mutta kun on isiltä öljyt loppunut. Mutta mennään tonne noin, vauhtia. Täällä mä asun! Isi! Mitä? Isi, saaks kaverit tulla kattoo mun leluja? Sun lelut on ollut aina patterin välissä, ei niissä oo mitään kattamista. Miten mä niin unohdin? Mun lelut on patterin välissä ollut aina. Miten mä oikein näin koitellaan taas? Voi ei!